Minun Suomeni ei syrji ihmisiä sukupuolen, synnyinmaan tai seksuaalisuuden takia. Uskon, että yhteiskunnallinen muutos on mahdollinen. Solidaarinen ja ihmisoikeuksia kunnioittava yhteiskunta. Minä äänestän Veronikaa, koska Veronika puolustaa pelottomasti ihmisarvoa ja tasa-arvoa. Edustuksellisessa demokratiassa on se ongelma, että joku sua siellä joka tapauksessa edustaa. Mä haluan, että mua edustaa ihminen, joka haluaa edistää kulttuuri- ja hyvinvointipalveluiden saatavuutta kaikille. Siis ehkäistä eriarvoistumista ja tekee sen tehokkaasti. Veronika ei vaikene, vaan kertoo faktoja asioita. Suomessa on aivan erinomaisen hyvin toimiva hyvinvointiyhteiskunta. Viime aikoina sitä on koetettu romuttaa aivan tietoisesti. Ja sen takia minusta näissä vaaleissa on aivan erinomaisen tärkeää se, että äänestäjä miettii, lähteekö äänestämään ehdokasta, joka on hyvinvointivaltion romuttamisen puolella, vaiko sellaista, joka pyrkii sitä rakentamaan ja säilyttämään. Minä äänestän Veronikaa, koska Veronika taistelee tasa-arvoisen Suomen puolesta. Hän tuntee hyvin erityisesti nuorten ihmisten asioita ja ongelmia. Hän on toiminut Helsingin Vasemmistoliiton valtuuskuntaryhmän puheenjohtajana. Hän on ajanut tasa-arvoa, naisten palkkatasa-arvoa. Hän tuntee hyvin maahanmuuttajien asiat ja ongelmat. Mulle on tärkeää, että tässä elämäntilanteessa, kun mä oon 30-vuotias perheäiti ja taiteilija, mä oon löytänyt semmoisen ehdokkaan, joka pystyy ymmärtämään mua kokonaisvaltaisesti. Ajaa vanhempien välistä tasa-arvoa ja sellaista kulttuuripolitiikkaa, joka edistää demokratiaa. Sen takia mä äänestän Veronika Honkasaloa. Hän on juuri se ääni, mitä tarvitsemme eduskunnassa.